Kärsitkö unettomuudesta, migreenistä, päänsärystä tai väsymyksestä? Vyöhyketerapeutti Päivi Setälä tarjoaa kokonaisvaltaista hoitoa hyvinvointisi edistämiseksi Helsingin Ruoholahdessa jo 20 vuoden kokemuksella. Monipuolisiin palveluihin kuuluu vyöhyketerapia, psykologinen vyöhyketerapia, refleksologia ja muut luontaishoidot. Soita ja kysy lisää. Paitsi sairauksien parantamisessa, vyöhyketerapia on tehokas apu stressin, jännityksen ja väsymyksen hoidossa. Hoito tapahtuu rennossa makuasennossa. Omat vaatteet saat pitää päälläsi, vain sukat otetaan pois. Vyöhyketerapian tarkoituksena on avata kehosi energiatukkeumat jaloissa olevia heijastepisteitä hieromalla ja painelemalla. Tukokset voidaan paikallistaa erityisellä painelutekniikalla. Tarpeen mukaan hoito-ohjelmaan voidaan liittää jalkapohjien lisäksi myös kädet ja korvat. Päivi Setälä tarjoaa luonnonmukaista hoitoa hyvinvointisi tähden ammattitaidolla.